Maanantaina liputettiin lapsen oikeuksien päivän kunniaksi. Lasten oikeuksia on juhlistettu vuodesta 1989, jolloin YK:n yleiskokous hyväksyi niitä koskevan sopimuksen. Valtioita velvoittavassa sopimuksessa todetaan muun muassa, että vanhemmilla on ensisijainen ja yhteinen vastuu lapsen kasvatuksesta ja kehityksestä lapsen edun mukaisesti. Samalla todetaan, että valtion on tuettava vanhempia lasten kasvatuksessa. Vaikka suomalaiset lapset ja nuoret voivat kansainvälisesti verrattuna hyvin, eriarvoisuus on kasvanut. Helsingin Sanomien tekemän selvityksen mukaan https://https://www.hs.fi päivän lehti 201/2017 @200000054561130.html ongelmia kasaantuu huolestuttavasti tietylle osalle nuorista. Erot ovat kasvaneet myös eri alueiden välillä. Perhe- ja peruspalveluministeri Annika Saarikko KeSK nosti esiin eriarvoistumisen ja vanhemmuuden tukemisen puheessaan lapsen oikeuksien päivänä. Yksi työkalu on Saarikon mukaan eduskunnassa valmisteilla oleva päätös itsenäisyyden juhlavuoden lastensäätiön tukemisesta. Säätiö keskittyy erityisesti lasten mielenterveyttä tukevaan ja eriarvoisuutta vähentävään toimintaan muun muassa tukemalla vanhemmuutta. Mainosteksti jatkuu alla mainos päättyy HSN haastattelemat tutkijat muistuttavat, että 1990-luvun lamassa tehtiin kohtalokkaita virheitä säästämällä nimenomaan kotiin vietävistä lapsiperheiden palveluista. Kun vanhempien tarvitsemaa tukea ei ole saatu kotiin riittävän ajoissa, lasten ja nuorten huostaanotot ovat kasvaneet hälyttävästi. Lasten ja nuorten mielenterveys on jo uusi kansanterveyshaaste. Palveluita on kyettävä muokkaamaan tarpeen mukaan, jotta ne vastaisivat mahdollisimman hyvin perheiden tarpeita. Tätä varten tarvitaan jatkuvasti tietoa lasten ja nuorten hyvinvointia uhkaavista tekijöistä. Avainasemassa ovat neuvolat sekä kouluissa opettajien ja erityisopettajien lisäksi koulukuraattorit ja koulupsykologit. Hyviä kokemuksia on myös etsivästä nuorisotyöstä, joka tarjoaa nuorelle turvallisen ja luotettavan aikuiskontaktin. Yhdessä nuoren kanssa keksitään usein parhaat keinot auttaa nuorta elämässä eteenpäin.